Joo. Eli Charles kolmonen, Kalle ykkönen, koolla, like Kennedy tai Timo K. Perttilä. Kalle, hän on suomeksi, Charles III, now. Siinä on toinenkin Kalle kyllä on lähempänä. Hänhän on tämä Ruotsin kuningas. Mutta eikö hän ole täällä Suomessa Kalle C:llä? Ei G:llä. Se on niinku ABC. Kissa kävelee. Tikapuita pitkin ylös taivaisiin. Näin me kaikki aikanaan. Eli Englannin uusi kuningas Charles III is now Kalle I. Maybe only Kalle he is name, my friend, England. And terkut sinne Liverpool-faneille. Maailman paras fani katsomo. Kukaan ei ole yksin, aina ollaan kimpassa. Paitsi silloin, kun laiva on uppoamassa, pelastukoon ken voi, onko se tosi tilanne sitten. Pitäkää nyt siitä Liverpoolista kiinni, vaikka se on vähän alaspäin menossa, että fanit laulatte sen taas suosta ylöspäin. Ja Jürgen Klopp, ei potkuja ikipäivänä tälle äijälle. Huippuvalmentaja, olisi aivan typerää Liverpool vaatia hänen eroaan. Nyt sit kyllä sen jälkeen me kyllä pelataan, kun päästään Jürgenistä eroon ja heivataan se Saksan laivaan. Joo, ei näin. Pitäkää se Jürgeni siellä kloppailemassa. Choppailee varmaan, kai se nyt jotain tienaa, vaikka nyt tappioita tulee. Miten on? Onko tippunut Jürgeni tulosi nyt näiden tappioiden myötä? Liverpool sukeltaa alas, sun liksa sukeltaa alas. Eihän se näin me. Pitäkää Jürgeni siellä Lontoon Liverpoolin soppareissa ostoksilla. Tiedä vaikka menisi monta Rolexia viikossa. Kauppa se on, joka kannattaa. Siellä potkastaa vähän turhan, niin kuin Jürgeni oli jo aikaisemmin sanonut, niin turhan herkästi potkitaan näitä managereita persuksille. Siinä on erehdytti, ollaan kuviteltu, että jalkapallo on niiden perse, tai persi on jalkapallo. Ei se näin ole. Potkikaa sieltä Manusta esimerkiksi mieluummin se nykypäivän saamaton Ronaldo pois. Näin se on, Ronaldo. 38 vuotta on jo. Miehellä ikää. Tietenkin poika parhaassa iässä, kun oot tässä vieressäni istumassa tekemässä YouTube-jupparivideoita. 38 valitettavasti. Valitettavasti se alkaa olemaan alamäki. Ei sillä mitään voi. Ei tällä Samason Lionel Messi. Te menette alaspäin, kun sieltä Rashfordit ja nämä nuoret parikymppiset menee ylöspäin. Tämä on luonnonlaki, siitä ei kannata hermostua. No joo, mutta nyt mentiin näihin vähän sivujuttuihin, eli futis, sehän on vaan viihdettä. Ja nämä kuninkaallisten nimet, niin lempparinimet, niin ne on tosi uutisia. Eli jäimme siihen, Englannin Charles III on Kalle. Ja sitten tämä Ruotsin kuningas Carl Gustav on Kalle C:llä. Näinhän se on. No, Elisabetti oli Ellu. Ja nyt minua alkoi, sen takia minä aloin tämän videon tekemään, koska minua alkoi hermostuttamaan. Meidän Sanna Marinilla ei ole lempinimeä eikä mitään muunnelmaa. Siihen pitää nyt tulla muutos. Anteeksi, Nortti tekee. Nortti yskä. Joo, eli meillä on presidenttinä Sauli Niinistö, Sale muun muassa. Mitä muita lemppareita, Sauli, sulla on, kun Sale,
sille saletti. Ei sille sipuli. Vai no okei, menkö sillä. Sale on kuitenkin yksi meidän pressamme lemppareista. Rakkaalla lapsella on monta lempinimeä, mutta rakkaalla lapsella on monta lempinimeä. No Sanna Marin, minä en ole ainakaan huomannut. Se on ihan turha vetää näitä Bile-Sannaa, Jauho-Sannaa ja Viini-Sannaa. Ei, se ei sovi ollenkaan. Eli hänelle pitää jonkinnäköinen nimi kyllä nyt kekata. Voisiko hän olla esimerkiksi Chantra, englanti, USA-tyyliin sinne Instagramin. Chantra, S, Sanna, D-R-A, Chantra. Okei, no siinä on yksi ehdotus. Sitten Chantra ykkönen, tiedäkin. Chantra number one, Marin. Ja sitten suomalaisittain me voitaisiin vaikka alkaa kutsumaan meidän Sannaamme vaikka Santraksi tai Santuksi. Ihan noin tytöttelyn vastapainoksi ehdottaisin Santtu Sanna Marin. Sanna Santtu Marin. Santtu Marin. Sovittu.